Huomenta. Tervetuloa avoimen tieteen koulutukseen. Tänne hieno ohjelma tälle päivälle luvassa. Mun nimi on Antti Poikola. Mä oon tutkija tuolta Aalto-yliopistosta Helsinki Institute for Information Technology. Ja sen lisäksi toimin puheenjohtajana Open Knowledge Finland-nimisessä yhdistyksessä, jossa toimii avoimen tieteen työryhmä. Ja ehkäpä tää on se syy, minkä takia olen saanut tämän kunnian ja ilon tulla toimimaan tämän päivän puheenjohtajana. Ja tähän ihan alkuun ensinnäkin tervetuloa kaikki, jotka olette sieltä netin kautta katsomassa tätä striimiä. Meillä on täällä paikan päällä arviolta semmoinen 3-40 ihmistä ja sinne sitten Adobe Connectin päähän voi päivän mittaan tulla lisää ihmisiä ja sen takia myös täällä paikalla oleville tämmöinen viesti, että sitten kun esitätte puheenvuoroja ja kommentteja, mitkä on erittäin toivottuja, niin pyytäkää tämä mikrofoni, niin sitten kuuluu tuonne verkkoonkin ne kysymykset. Ja verkon kautta puolestaan siellä on chatti, mitä kautta toivomme aktiivista vuorovaikutusta. Ja minä itse puheenjohtajana tarkkailen sitä chattia siellä sitten tämän päivän aikana ja poimin sieltä niitä kysymyksiä ja voin esittää niitä sitten ääneen täällä paikalla olijoille, koska kysymys on avoimesta tieteestä, niin toivotaan, ettei tule myöskään tämmöisiä maantieteellisiä rajoituksia ja sen takia tämä verkkoyleisön huomioiminen on ihan etusijalla meillä tässä koulutuksessa. Mutta mitä mahtaa olla avoin tiede? Täällä on varmasti osa porukasta, jotka on kuullut asiasta jo hyvinkin kauan aikaa sitten ja ehkä tulee hakemaan lisätietoa, mutta sitten on varmaan sellaisia, jotka on aika lailla uusia asian äärellä. Ja yleisimmin esitetty kysymys niiden parista, jotka on uusia avoimen tieteen asian äärellä, on, että eikö tiede ole lähtökohtaisesti avointa, että sehän on sen idea. No näin, juuri näin. Ja näin se pitäisi myös olla käytännössä. Mä yhden omakohtaisen esimerkin kerron siitä, että miten mä oon ajautunut tähän avoimen tieteen maailmaan. Ensinnäkin, jos joku näki mun kuormapyörän tossa pihalla, niin se on mun pyörä. Tää oli tämmönen tutkimusprojekti vuonna 2007. Sen nimi on SOMUS, Social Media for Citizen Participation. Ja se 2007 oli niitä aikoja, kun ehkä sosiaalinen media oli ponnistamassa vahvaa vauhtia niin kuin yleiseen tietoisuuteen. Silloin vielä ihan kaikki suomalaiset ei ollut Facebookissa niin kuin melkein nykyisin on. Siellä pyöri tämmöinen yhteisö nimeltä Jaiku. Sitten me myytiin Googlelle tämä suomalainen startuppi, mutta siellä oli yksi kanava nimeltä, no tää on nyt itse asiassa SOMUS-kanava, mutta ennen kuin tätä tutkimushanketta oli olemassa, niin siellä oli sehän kuin tutkimusparvi-niminen, vähän niin kuin vastaa jotain Facebook-ryhmää, missä oli sitten tutkijoita ympäri Suomenmaa sinne linnoittautuneet ja keskustelivat, mistä keskustelivat, ja siellä sitten heräsi tämmönen keskustelun avaus, että suunnitteilla projekti akatemian hakuun, haun nimi oli Joka paikan tietotekniikka ja viestintä, yhteistyöstä kiinnostuneet käsi ylös. Eli näin alkaa tyypillisesti, kun tutkijat päättää hakea akatemian rahoitusta, niin yleensä se alkaa just näin. Eli siihen sitten tuli 55 kommenttia, eli ihmiset nosti kättä pystyyn, että kyllä, ihan oikeasti kiinnostaa hakea tähän akatemian hakuun ja meillä voisi olla tämmöisiä ideoita ja meillä olisi tämmöisiä ideoita. Ja siitä keskustelusta valikoitu semmoiset 4 rinnakkaista mahdollisesti kiinnostavaa hakemusaihiota, joista sitten loppujen lopuksi valittiin yksi, jota tämä porukka lähti viemään eteenpäin. Ja se oli niin kuin aivan hetkestä nolla lähtien avointa, eli siellä käytiin se keskustelu siitä, että minkälaista ne hakemus tehtäisiin, ja se itse hakemus kirjoitettiin wikiin. Eli tutkimusparvelu oli tämmöinen oma wiki-alusta, joka oli sitten kaikkien nähtävillä myös niiden, jotka kilpailevia rahoitushakemuksia
teki ja akatemian ihmiset ihmetteli, että mitä nämä täällä nyt tällä tavalla kirjoittelee sitä avoimesti. Ja siitä johtui se polku, mitä kautta mä oon päätynyt tänne, nimittäin mä en tästä tiennyt tuon taivaallista. Olin silloin tutkijana töissä, kylläkin Aalto-yliopistolla, mä ehdin tässä välissä olla 5 vuotta muualla, nyt mä oon palannut sinne hiljattain. Mutta oli tämmöinen joulukuinen hetki, että tutkimusprojekti oli päättymässä, eikä ollut tietoa, että mitä sitä tekee tammikuussa työkseen, pätkätyö loppumassa siihen. Ja mua itseäni kiinnosti kovasti sosiaalinen media ja sen käyttäminen nimenomaan yhteiskunnallisena vaikutuskanavana ja yhteisten asioiden parantamiseen. Ja silloin mä sitten googlettelin jotain tämmöistä tyyliin, että sosiaalinen media ja julkishallinto tai jotain tämmöistä, ja päädyin näiden tähän wikiin ja keskusteluun, missä ne oli sitten just silloin juhlistivat tätä, että se oli mennyt läpi se rahoitushakemus. Että mä en siitä ollut sitä enemmän tiennyt, mutta mä katsoin, että onpas muuten just sellainen tutkimushanke, missä mä haluaisin olla töissä. Niin kuin täsmälleen, niin kuin aivan naulakantaa. Ja sit mä katsoin, että ketkä tän taustalla on, että en hirveästi tuntenut näitä ihmisiä, mutta huomasin, että oho, täällä on yksi professori täältä Aallosta, että näyttää olevan samasta labrasta kuin missä mä oon töissä tällä hetkellä. Et mä olin A-käytävällä ja hän oli B-käytävällä. Että näin hyvin se tieto kulki sitten siellä talon sisällä näin perinteisen suljetun mallin mukaisesti. Mutta kun tämä hakemus oli avoimena webissä, niin mä päädyin sitten töihin siihen hankkeeseen. Mä kävelin sinne A-käytävältä B-käytävällä ja koputin professori oveen ja sanoin, että tämä olisi just sitä, mitä mä haluaisin tehdä. Että onko teillä mahdollisesti rekrytointitarpeita nyt, kun tämä hanke on mennyt läpi, niin proffasi ja sanoi, että no kyllä varmaan on, ettei ole vielä ehtinyt ihmetellä tätä asiaa, mutta näin päädyin sinne töihin. Ja tämä oli oikeastaan tämä Somus-hankke aikamoinen semmoinen koulu siitä, että mitä avoimuudella voi saada aikaiseksi. Eli sitten kun se lähti käyntiin, niin siellä tosiaan pyöri tämmöinen tutkimushankkeen avoin kanava, missä oli jäseniä monikymmenkertainen määrä siihen, mitä tutkimushankkeessa sinänsä oli, ja sieltä keskusteltiin kaikenlaisista aiheista ja tehtiin myös tämmöistä niin kuin metodikehitystä siitä, että miten avoimesti tiedettä ylipäätänsä voi tehdä, jos lähtee siitä, että kaikki olisi avointa. Ja tämä on niin kuin, se poikki tosi hyviä kaikenlaisia kontakteja just semmoisen serendipiteetin ja satunnaisuuden kautta, että ihmiset törmäsivät ja löysivät sinne. Ja sehän on se suurin niin kuin murhe, että tiede, kun se on hyvin tämmöisesti, mistä palkitaan on tieteelliset julkaisut, mutta kaikkialla on kerrottu, että tieteenteon niin kuin suurin merkitys pitäisi olla myös se yhteiskunnallinen vaikuttaminen. Ja se yhteiskunnallinen vaikuttaminen ei tule ensisijaisesti tiedejulkaisujen kautta. Tässä on iso gäppi siinä, että mistä tieteentekijöitä ja tutkijoita tällä hetkellä motivoidaan ja kannustetaan, ja toisaalta, että mistä se mahdollinen potentiaalinen impakti voisi tulla. Ja avoimuus on ehkä sellainen keino, että sitä kautta voisi saada sitä impaktia nopeammin kuin tutkimusjulkaisuiden kautta. Että ihan niin kuin, että media voi tarttua aiheisiin ja näin. Ja tämä nyt oikeastaan introna siihen, että siitä nyt sitten muun muassa kirjoiteltiin erilaisissa lehdissä ja muualla tästä meidän hankkeesta, mutta se jäi silloin mulle kyteen tämä avoimen tieteen ajatus, ja sittemmin se on alkanut kytemään aika paljon laajemmin Suomessa, ja siitä onnellisessa asemassa olemme täällä, että meillä on tämmöinen kuin ATT-hanke käynnissä, joka tekee nyt tämän tyyppisiä koulutuksia. Meillä on hyvä puhujalista tälle päivälle, ja ennen kaikkea avoimuuden henkeen kannustan kaikkia myöskin esittämään niitä kysymyksiä ja kommentteja. Ei ole olemassa tyhmiä kysymyksiä, on vain kysymättä jätettyjä kysymyksiä. Eli voi olla hyvin, että joku puhuja, kuten minä tai joku muu, pitää jotain asiaa itsestäänselvänä eikä tule maininneeksi jotain seikkoja. Ja sitten jos se jää niin kuin häiritsee päähän eikä sitä saa kysyttyä, niin sitten se menee vähän ohi osa päivästä. Eli tämä minun kannustuksena tälle päivälle. Mä voisin tässä oikeastaan pyytää ensimmäisen puhujan pikkuhiljaa tänne valmistautumaan. Eli Samuli Ollila Aalto-yliopistosta, Open Collaboration-menetelmä käytännössä. Eli nyt me saadaan kuulla yksi
konkreettinen tutkimuskeissi siitä, miten tätä avointa tiedettä ja tutkimusta on tehty. Sillä välin, kun sä siinä henkisesti valmistaudut, niin mä muistutan vielä, että meillä on myös Twitter-hashtagi täällä, risuaita ATT-koulutus ja varmaankin risuaita avoin tiede, jos ne on niin kuin geneerisemmin, yleisesti haluaa jotain kirjoitella. Minä siirryn tästä nyt seuraamaan sitä chattia ja odotan sinne paljon kysymyksiä.